No niin, tässä olisi nyt sitten semmoinen pieni saunaremontti, eli nyt kun toi sähköhinta, kun se on nyt mikä se on. Ja täällä oli aikaisemmin, joskus 80-luvulla, niin oli puukiuas ja sitten sitä saunaa pienennettiin ton verran ja toiselta puolelta ton verran ja sitten siihen laitettiin niin sähkökiuas. Tämmönen ja silloin on ollut ihan hyvät löylyt on saanut ja tosiaan sitä ajateltiin, että niin laitetaan puukiuas siihen sitten takaisin. Ja sillä kävi hyvä tuuri, että niin tuohon laitetaan toi puukiuas, niin sitten toi sähkökiuas, niin se mahtuu tuohon viereen. Eli jos loppuu vaikka puut, niin sitten pystyy vielä sähköllä lämmittämään. Sitten tässä nyt näkee tätä erittäin ihania niin värejä, mitä noin 70- ja 80-luvulla oli. Siinä on tuosta ihanan ruskeeta ja oikein myrkyn sinistä. Ja sitten on vähän tuommoista punertavaa ja sitten taas on ruskeeta. Me pestiin tää seinä tuolla kidesoodalla vedellä ja sitten sementtilaastilla on pikkusen paikattu noita pahimpia reikiä ja tarkoitus nyt laittaa antiikki laasti, eli siinä on nyt tuo 25 kilon säkki ja sitten laitetaan siihen musta. Musta on hyvä väri. En tiedä yhtään kuinka minkä värinen tästä tulee, mutta me ajateltiin nyt tää kilon purkki niin laittaa tuohon 25 kiloon ja sekoitetaan kuivana ja tän näköinen siitä nyt sitten tuli, eli se on nyt tommonen tumman harmaa vaalean musta. Hirveästi se ainakin pölisi. Laitettiin ne kahteen ämpäriin ja siinä sitten sekoitettiin puolet ja puolet. Ja ruvetaan sekoittaa veden kanssa sitä. Ikinä ei ole tullut tämmöistäkään työtä tehtyä, mutta niin kaikkeenhan täytyy aina kokeilla. Tää oli kyllä yllättävän helppoa laittaa seinälle ja nyt täytyy vaan sitten toivoa, että se pysyy. Kaikkea täytyy kokeilla. No niin, nyt on mennyt sitten se pari tuntia ja kuten nyt kuvasta näkyy, niin tän näköinen siitä nyt sitten tuli. Eipähän ole ikinä ennen tämmöstä tullut tehtyä, mutta no kertas on aina ensimmäinenkin. Mutta tästä jatketaan. Joskus voi remontissa käydä näinkin. Ei pysynyt sähkökiuas seinässä, niin täytyy näköjään pistää paremmin kiinni. No niin, nyt on remontit tehty. Siihen nyt vähän yli viikko meni ja kiuas saatiin vähän tukevammin siihen nyt laitettua. Eli nyt se siinä sitten pysyy ja tässä nyt vähän näette, että minkä näköinen väri tuosta tuli. Eli siinä oli 25 kiloa sitä antiikkilaastia ja 1 kilo oli sitten sitä väriainetta. Kattoon jää vielä sitten pikkusen vielä tehtävää, eli täytyy sitten ottaa noin paneelit tuosta, kattopaneelit laittaa uudet ja sitten laittaa ne tonne loppuun asti ja sitten tohon vielä laittaa sitten seinää.
No mitä tää nyt sitten tuli maksaa? Tää koko remontti nyt tuli maksaa semmoisen joku 730. Eli se sisältää kiukaa ja sitten ne noin savuhormit ja ilmanvaihtoventtiili. Sitten yksi säkki niin kuivapetonia ja yksi säkki sitten muurauslaastia. Eli 730. Kaikkihan nyt oikeastaan tehtiin itse, että tätähän nyt ei ulkopuolisia tähän remonttiin tarvittu. Nuohoja kävi tarkistamassa ton hormin. Se nyt maksoi semmoisen 50, mutta se oli pakko tehdä ja sieltä saa sitten lausunnon. Nuohoja sanoi, että elokuussa tuli semmoinen 30-40 puhelua päivässä, eli siellä varmaan moni muukin halusi vaihtaa sähkökiukaan esimerkiksi puukiukaaseen ja sitten sanoi sen, että että kuulemma tämmöisiä vesipatojakin, niin niitäkin on kuulemma laitettu paljon. Mutta joo, tää oli nyt sitten tämmönen remontti ja kyllä se nyt ainakin omasta mielestä kannatti tehdä. Sitten oli tämmönen mysteeri. En tiedä mistä se tuolta lattioiden alta tulee, tää tila on kellarissa, mutta nyt kun sitä kädellä kokeilee, niin siellä ei ole minkäänlaista imua, mutta sitten kun tuossa kiuasta ruvettiin polttaa ja lämmittelee, niin kyllä sieltä sitten vaan sitä imua tuli. Ja sitten vaikka se kuinka hyvin koetettiin polttaa, niin kyllähän tuosta krääsää tuli tuosta kiukaasta. Ei ole 80-luvun jälkeen tässä saunassa puukiuas helottanut ja näköjään saatiin sitten heti ensimmäisellä lämmityksellä luukkukin sitten nokises. No, nyt siirrytään taas sitten puuaikakauteen. Jaha, nyt koittaa sitten se hetki, ei ole sitten 80-luvun jälkeen tätä koettu, mutta tämän verran sen näköjään valasee tätä saunaa, toi lasiluukku ja nyt se saatiin sitten putsattua ja ei mitään, Ripetsils lähtee nyt saunaan. No niin, nyt on otettu sitten ensimmäiset löylyt. Se kesti nyt sen tunnin lämmitä. Niin se kesti sillä vanhallakin tuolla sähkökiukalla, mutta sitten tää tilahan oli sitten pienempi. Sitten tänne näköjään riittää semmonen 65 astetta riittää lämpötilassa. Nyt kun verrataan tuohon vanhaan kiukaaseen, tähän puukiukaaseen, niin tämä tuntuu, että tämä tila on heti täältä lattialta asti ja tuohon lauteelle asti, niin tämä on paljon lämpöisempi. Löylyt oli semmoiset, sanotaan näin, että kunnolla hikiset, että ainakin hiki virtasi oikein kunnolla ja ilmanvaihto toimi loistavasti, eli tuolla on sieltä tulee ilmaa. Tuossa on kiukaalle oma korvausilmaansa ja sitten tuolla on vielä sitten omansa. Eli täällä jaksaa kyllä olla
erittäin hyvin. Sitten kun tätä tilaa kun laskettiin, niin me saatiin tähän 9,37 kuutioa ja sitten me ostettiin tämmönen kiuas. Tää on niinku 10-20 kuutioa. Eli nyt te huomas, että kun tätä täällä sauno, niin siellä ei nyt kovin montaa puuta tarvitse olla, niin se antaa löylyä ja semmoset hyvät löylyt, että niin siellä sitten jaksaa olla. Eikä sitä tarvitse kiuvasta sitten porottaa koko aikaa sitten täysillä, että niin siinä mielessä on tommonen vähän isompi kiuvas kuin semmonen, että ne mikä on semmonen nafti. Tässä kiukassa mä ihmettelen sitten tätä, että tämä ei tule. Sillä on kyllä vaikutusta jonkun verran ja periaatteessa sitä ei kyllä tarvitse vetää ollenkaan, että kun se hirmuinen veto on tuossa pesässä, että ei niin periaatteessa tuhkaluukkua tarvitse vetää, mutta sitten tätä mä en ymmärrä, mikä idea tässä on, että niin toivon mukaan se joku koiran kiukaan suunnittelija on sen sitten miettinyt tarkkaan, että mikä merkitys sillä on. Mutta sitten, joo. Mä vähän veikkaan, että kun tässä tehdään toi loppuosa tuosta katosta ja tuohon laitetaan uudet paneelit, niin musta vähän tuntuu, että niin siinä vaiheessa tää sauna taas kokee jonkunlaisen muodonmuutoksen ja se onkin sitten taas eri videon aika se. Mutta niin, näihin tunnelmiin Repet Films päättää tämän videon ja tässä oli nyt sitten vähän tämmönen remonttipitoinen ja tämähän nyt menee sitten siihen samaan sarjaan, että niin Suomessa on monenlaisia saunoja ja ei tämäkään niistä se paras on, mutta niin hyvähän tästä on tullut. Sitten mä teen aina tällä, että nyt kun on aika lähteä saunasta, niin pistetään sinne muutama puu, että niin sauna kuivuu. Täytyy sanoa, että hyvä vetonen kiuas. Tuhkaluukku on ihan kiinni ja vetää näin hyvin. Näihin näkymiin Repet Films kiittää ja toivon mukaan oli mielenkiintoinen video ja pysykää kanavalla. Kyllä tästä hyvä saunaremontti tuli. Moi!